No oikeastaan voi sanoa, että oli vähän kaksijakoinen, että alku aloitettiin hieman huonosti tuloksellisesti, mutta sen jälkeen pelattiin oikeastaan marras-joulukuun oikeinkin hyvää lätkää ja voitettiin hirmu määrä pelejä, kerättiin hyvin pisteitä ja sitten joulun jälkeen pikkusen taas vaisumpi jakso ja mutta nyt viimeiset 4 peliä, 4 voittoa ja ollaan palaamassa sille takaisin sille tielle, millä oltiin aikaisemmin ja nimenomaan lähelle sitä playoff-kiekkoa ollaan pelattu nämä viimeiset pelit. No minkä uskoisit olevan Sportin vahvuus pudotuspeleissä? No semmoinen joukkuepelaaminen, että me ollaan oltu välillä yksilöiden varassa tuossa runkosarjan aikana ja meidän pitää koko joukkueen panos saada joka päivä, jokaisen hetken kun sitä mitataan, niin käyttöön. Se on ainoa mikä on se oikea tie ja avain playoffien voittoon. Minkälaista vastustajaa odotat Mikkelin Jukureista? Laadukas joukkue. Pikkusen hämää toi seitsemäs paikka runkosarjassa, että oli vaikeuksia, erinäköisiä syitä taustalla, mutta vähän hämää sarjataulukko. Toki ei ole ollut semmoista lentoa, mutta laadukas joukkue, laadukas valmennus ja odotan tosi hyvää kiihkeitä playoff-sarjaa. Jukurien paras pistemies Toni Jalo pelasi viime kaudella Sportissa, taisi olla silloin Sportin toiseksi paras pistemies runkosarjassa. Millä lailla otatte Jalon kiinni? Ihan samalla kuin kaikki muukin, ei anneta tilaa ja Jalo on kovan luokan pelimies tässä sarjassa ja lyö kyllä laata lapaa, jos antaa liikaa tilaa ja kaveri on tyhjänä. Että hyvä pelintekijä ja vahva kulmapelaaja, mutta samat säännöt kuin muillekin, ettei tilaa ja irti kiekosta.